Lähellä. Heti oikein, Iiro. Heti oikein. Go fast side. Maybe go B. Go B. Kuolet varmaan siihen pommiin kyllä. Alhaalt. Vittu sä olet? Missä sä olet? Mitä helvettiä tässä tapahtuu? Mitä? Tuskin. Siinä on joku. Ei! Ei! Junglevika. Portailen vaan. Ei! Ei! Mä menen tosta kenttistä alas. Ei, ja toi kusee vielä. Siellä on yksi. Nice. Oi nice. Vielä. Ei! On tyyli, joo. Oi vittu. Kattoo sua. Ei vittu! Nice. Ei Iiro varmaan kusee ton hypy. Molemmat siinä. Pisti kiinni. Pitää kiinni. Ei vittu. Short. Marketti. Vakuutu. Mä oon ihan vitun tihka paska. Myydään tai mennään leikit A:lle vaan. Iiro! Mä en mörjännyt sun jalkoja, sä ite meit siellä mun mölliin. Joo, minä menin. Taitaa olla heittäjästä kiinni. Ei se mölli ilmesty mun jalkoihin niinku tyhjästä. Ilmeisesti jos sä meet siihen. Iiro, ammu se vihu. Vittu sä vaan Mitä peittaa. mä ammun? Mitä? Hei, nyt kuuntele. Ja kuuntele ihan hemmetin tarkkaa. Se ampui mua ekana. Sulla oli kaikki aika ottaa sillä Novalla sit lähellä. Ei oo, se ampui Iiro mut ekana siitä. Se ampui mut ekana. Joo, mut se ampui mua ennen kuin se alkois ampua sua. Se ampui Ei mua ampunut, siihen seinän ei läpi. ampunut. Ampuhan. Nah, Siinä on bullet holes Iiro, siinä Iiro. seinässä. Nah, Ei jumal... Ei vitsun kanssa oikeesti. Nyt... Niinku hiljaa. Nyt on hiljaa. Lähellä jo. Toi Sharkan pakko olla osuttu. You got a report for cheating. Loot after that. What the fuck? How? No head. Vitun Reksi, vittu! Tämmönen metavala kulmaa. Vittu! Niko, vittu! Ota siitä!
On välillä niitä hyviä assisteja. Mua vituttaa tän vitun auto, vitun haulikko kyrvät vittuu. Nice AMP, bro. Vittu tappo vittu, varmaan 4 runia. Kai tän tälleenkin voi vetää vittu jossain GN1 vittu vedetään 4-1-10 vittu. Eikös puolella edes vittu CT puolella Dustissa. Kai tän tälleenkin voi mennä ihan sama vittu. Selitä mulle tää! Selitä mulle Eero, selitä! Vihottiko rehtiin dueliin, sen mä voin sanoa tosta. Rehtiin dueli! Näetkö mitä se teki? Se tuli aikamoisen Ferrari-piikin sieltä. Se ei vittu yrittänyt tappaa, se vaikutti räiskästä jonnekin vittu. Tämmöstä koko vittun peli. Mid, be careful, bro. Perää vittu pesarilla, mitä vittua? Joo. Mitä vittua tää on? Juoksu hedy suoraan kulmasta, mitä vittua? Tää vittu silveriä saatana. Nyt kun mä en näe ton crosshairin päältä mitään. Nice. Mä en näe ton vittu vittu! Toi vittun autoräikkä saatana! Siis vittu! Siis sä holdat longia! Miten vittu sä et kerro mitään? En mä tiennyt, mä sanon mä tuun toilla täällä. Eiku sä oot sinä, sori. Se on se purple vittu, mä olin vittu kuka vittu se on. Mik? Mä saan joka vittun kerta päähän kaikesta! Vittu! Rupee pikkuhiljaa vetää nassu oikeastaan vittu paskaa, vittu vetää suoraan päähän Dessulla, vittu! Vasemmalla. Minä vittu tiedän missä se on vittu under saatana windowi vai vittu midi! Kai sä nyt kuulit sen. En kuulu vittu, kuuli vasta sen jälkeen kun se ampui saatana. Vittu! 2 omaa ampui mua päähän vittu ja 1 vittu vetää mua digreä sieltä kaarista vittu 3 HP. Vittu. Purple. Thanks. Sun Denny. Vittu 4 HP. Kitchen. Vittu boost! En mä vittu! No niin heti oikealle. Voi vittu, kun nää omat vittu blokkaa mua vittu saatana läpseistä!